Älä piitti. Nyt, jos tiput. Ei, me tiputtiin alas. Eipä tuttuu, että mä täältä. Oikein hyvää päivää katsoa. Tänään testataan YouTube-tähtien tekemiä workshop-karttoja. Lähdetään katsomaan ensimmäinen. Ensimmäiseksi valikoituu varmaan, että kuuluu joskus Baby Yoda YT:stä. Siis tästä kaverista. Tässä. Ja se on tehnyt sellaisen kartta kuin Stumble Coaster ja Use Code Baby Yoda. Lähdetään katsoa, onko tämä helppo vai vaikeama. Okei, joku tällainen Stumble Coaster rata. Katsotaan, onko tämä helppo. Sieltä tulee Code Baby Yoda. Aika pitkä nousu, mutta tästä tulee kyllä vähän vuoristorata mieleen. Eikö niissä ole aina tosi pitkät nämä nousut aina? No niin, nyt ruvetaan ehkä olemaan huipulla. Pikkuhiljaa. Okei. Okei. Oh no. Meniks liian pitkälle? Meniks mä liian pitkälle? No en ehkä. En mä tiedä. Katsotaan. Päästäänkö me jopa huijaamaan tää homma? Ei päästy. Jäi niin lähelle. Voi vitsi. Otetaan uusinta. Ehkä vauhtia vähän näistä suklaajutuista. Nyt lennetään. Okei. Hyppää! Okei, kokeillaan nyt uudestaan. Mä en yhtä oikein tiedä, mitä tässä pitäisi tehdä. Okei, koitetaan yläkautta mennä. Mä veikkaan, että se voisi ehkä toimia paremmin, mahdollisesti. Mun pitäisi vaan saada niinku vauhtia tähän hommaan. Tää on nyt tää panda on vähän laiskalla päällä nyt tänään. Noni, ja sitten... Ei tonne ylös pääse. Tässä on joku juttu nyt, mitä mä en niinku käsitä. Elikkä tässä kohtaa sun pitää niinku hyppää. Joo. Ja... Hyppä! Täs! Mä pääsin. Ei, mitä täältä tulee? Pitääks näis hyppää vai ei? Mä en tiedä. Mihin mä jouduin? Oi vitsi, tänne asti. Come on, bro. Päästäänkö me vielä uudestaan? Päästi. Okei. Okay. Mua pelottaa, että mä tipun näistä väleistä. Ja nyt... Ei mitään ihmettä. Okei, ehkä enemmän reunempaa pitäisi niinku yrittää päästä vielä. Tää on ärsyttävä maa. Tää on kyllä todella vaikea ja ärsyttävä maa. Mut sit varmaan kun tän oppis, niin ehkä menisikö tää sitten niinku ihan okosti? Mä en tiedä. Kokeillaan täältä. Täältä me päästiin aikaisemminkin huijaamaan. Yes. Päästiin. Okei. Ei. Mitä mä tein tossa? Ja aika loppu. Okei, tää on kyllä hankala maa, mutta mä käyn vielä kokeilemaan yhden kerran. No niin, nyt ollaan täällä ja nyt mun pitäs... Toi oli feillä. Okei, ihan reunaa. Ja... Ei lähellekään kyllä pääse. Ei, mitä menit läpi siitä? Mä en ymmärrä nyt tota kohtaa kyllä yhtään. Toi on outo. Siin pitäisi saada ihan tosi paljon vauhtia, että siitä pääsis. Ei, kokeillaan nyt. Otetaan tälleen ja... Ei pääse. Ei millään. Jotenkin täältä ihan ylhäältä ehkä. Meidän pitäisi saada jotenkin hullut niinku boostit tähän. Ei tästä saa. Kokeillaan mennä vähän takaisin päin. Ja katsotaan, päästäisikö me niinku sitten... Ja ohi. Ai vitsi. No niin, nyt mä näytän, mitä tää homma vedetään. Me painetaan vaan eteenpäin. Ja... Ei, melkein kosketettiin sitä, mut ei. Se oli jo meidän käden ulottuvilla toi trampoliini, mut ei pääse. Mä en tiedä, miten ihmeessä toi kohta pitäisi vetää. Mä veikkaan, että tätä karttaa ei tulla kyllä pääsemään millään läpi. Kertokaa ihmeessä kommenteissa, ootteko te päässyt tän kartan läpi? Aika loppu. Mä jätän tämän kyllä tähän tämän kentään ja lähdetään seuraavaan. Seuraavaksi olisi vuorossa tällainen kaveri kuin Avvexel, jos mä lausuin tämän oikein. Mä en tiedä, tiedättekö te tätä tubettajaa, mutta täällä on kyllä paljon tilaajia. Ja muutamia karttoja ollaan täältä jo pelattu, mutta nyt on vuorossa Optimus Prime, joka tulee Transformers-elokuvista ilmeisesti. Kiipeä robotin päälle ja voita. Voiko tää olla vaikea? Ei varmaan. No niin, aika kivan näköinen kartta ainakin heti tässä alussa. Tää on varmaan aika sama, mihin tästä lähtee periaatteessa. Tuolla on tuo jätti Optimus Prime. Okei, meidän pitäisi ton päähän päästä. Ainakin vielä mun mielestä menee ihan
no, sanotaan nyt ihan okosti. Tää ei tää näytä niin pahalta mun mielestä. Kattokaa nyt. Tonne vaan katolle, tosta alas ja bum bada bum, ollaan tuolla katolla sitten hyvinkin nopeasti. Mä en tiedä, onko tässä mitään checkpointteja, joten no, kohta ehkä nähdään. Okei, tässä on tällainen trampoliini. Toi oikea reitti näyttää aika pahalta. Tuolta tulee noita palloja aika hyvään tahtiin. Ja toi vasen reitti toisaalta ei kyllä hirveästi himota. Kokeillaan kumpaakin reittiä. Mä veikkaan, että me ei ekalla tulla pääsee meinaan tätä. Noin. Mennään tänne oikealle reitille. Oi, noita palloja tulee. Ai, heti rankaisee, kyllä. Jos me jollain niinku tuurilla päästäis tai jotain tällaista, mä en kyllä usko, että tästä oikein tulee mitään, kun ei noita palloja voi väistää oikein mitenkään. Kattokaa, kun ne tulee niin hyvästä tällaisessa linjassa tuolta. Ai, toi oikein vaikuttaa kyllä mahottomalta, joten lähdetään tänne vasemmalle reitille. Noni, kokeillaan nyt tätä sitten. Okei. Ehkä pitäisikö tossa reunassa niinku pysyä? Okei, tosta ei ainakaan pääse minnekään. Okei. Toi näytti vähän paremmalta jo. Päästäänkö ikinä tätä karttaa läpi? Tää on niinku, no, tää on vaikein kohta. Selkeästi tässä. Voisiko tosta niinku, voidaanko me seisoo mahdollisesti tossa? Jos me vaan, näin. Okei, toi voi olla mahdollista. Että me voidaan seistä ja hypätä seuraavaan. Mä veikkaan, että ehkä silleen voitais päästäkin tää läpi. Katsotaan. Okei, kiva launchi. Kiitos, Broidi. Okei, nyt päästiin. Hei, mä feilasin tuon. Mä hyppäsin turhaan. Ja sieltä. Okei. Nyt tulee aika ärsyttävä kohta. Mä en oikein tiedä, miten tää kuuluisi vetää. Sen jälkeen pitäisi heti mennä liukumaan. Okei. Kokeillaan. Ei. Se oli siinä. Se oli kyllä siinä. Pallollahan me voitais kokeilla ehkä mennä, mutta mä en hirveästi haluais niinku palloa käyttää, koska kaikilla teilläkään ei ole palloja siellä. Nää pitäis olla kyllä periaatteessa läpäistävissä ihan ilman palloa. Okei. Ehkä emotella. Ei emotellakaan onnistunut kyllä nyt yhtään sen paremmin. Kokeillaan nyt vielä kuitenkin, jos toi jotenkin launchais meidät tonne. Tonne noin. Edä! Okei. Toi oli tuuria. Mä myönnän. Päästiinkö me? Okei, me päästiin tänne asti. No niin, ihan loistava homma. Ihan loistava. Ei. Ihan oikeesti. Mä ite feilasin ton niin paljon kuin voi feilata ikinä ihminen elämässä. Meillä loppuu varmaan aikakin ihan kohta. Kyllä, sieltä se aika loppui. Mun on pakko yrittää tätä uudestaan. Mä olin niin lähellä. Nyt mä pääsin tänne takaisin. Mulla on aika hyvin aikaa vielä. Nyt yritetään vaan tuohon trampoliinin reunalle. Ja sieltä. Yes. Nyt me ollaan robotin jaloilla. Mitä me pitää täältä tehdä? Pitääks me lähteä tästä kiipeämään vai? Mitä ihmettä? Okei. Mä ehkä sanoisin, että joo. Mutta okei. Ei. Okei. Tosta pääsee niinku liukumaan. On muuten aika hyvä kartta. Tai silleen hauskasti tehty. Noni, nytte. Joo, päästiin tähän. Pitääks me mennä tähän rullan päälle? Joo. Ja sit launchpadi. Okei. Mua rupeaa jo itkettää melkein oikeesti. Toi on ärsyttävä kohta. Varmaan tonne pitäis mennä. Okei. Pitääks mun mennä tähän? Tapahtuuks mulle jotain ikävää? Okei, mä pääsin tähän ja sit mun pitäis mennä tonne reunoille. What? Ei mene noin pitkälle vaan voi lähteä yhtäkkiä. Tiedättekö, mä välillä mietin. Miksi mä edes niinku teen näitä ihan oikeasti? Mulla menee oikeasti niinku palakkiin näiden karttojen kanaan. Ihan super ärsyttäviä suurin osa näistä. Okei, tosta ei pääse niinku muualle. Ei, oikeesti.
Okei, no niin, nytte. Nytte sitten. Ei, vaan ei. No niin. Mene. Nytte. Kiitos. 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 Oh my god, ihan oikeesti. Mä en pysty tähän nytten enää. Ja aika loppuu. Okei, toi on varmasti läpäistävissä. Toi on vaikea kartta, mutta oispa vähän enemmän aikaa, koska ei jaksa aina aloittaa alusta. Nyt otettiin vuoroa GameSwinger-niminen YouTubettaja, ja hänellä on kartta nimeltä GS Jumper, Jump to Win. Eli tässä pitää hyppiä ilmeisen paljon. Lähdetään katsoa, mistä on kyse. No niin, tää näyttää kyllä joo aikamoiselta hyppymaalta, niin kuin siinä luvattiinkin. Pitää vaan ajoittaa nämä hypyt. Jotenkin. Ja se ei ollut vahva aloitus kellään multa yhtään. Noin. Päästiin tokaan. Okei. Okay. Oho, mikä meihin osu? Joku meihin osu, mä en tiedä mikä se oli. Ehkä tonne sivulle voisi yrittää. Näin. Joo. Okei. Okay. Ja mitä mä tein? Mitä mä teen? Mitä mä teen? Noin. Okei. Okay. Nyt ollaan ihan ok. Päästäänkö me nyt tää iso trampoliini tästä millään? Päästiin, päästiin. Älä piitti oikeesti. Takasin taas. Ollaan nyt täällä. Nyt ihan tänne reunaa. Ja sit tohon trampoliiniin. Joo. Ja oikeesti. Toi on ärsyttävä. Tää on ärsyttävä kohta. Tässä pitää väistellä näitä samalla. Ei. Joo. Joo. Sittenkin. Joo. Joo. Joo, joo. Et tipu. Nyt et tipu. Nyt, jos tiput, niin mä en tiedä. Mutta älä tipu. Nyt älä tipu, please. Päästäänkö me ensimmäinen kartta tänään läpi oikeesti? Okei, okay. Näyttää aika hyvältä. Näyttää aika hyvältä. Kuka on laittanut tollasen ihme liukujutu? Ei. Joo, okei. Sieltä tuli vähän palloa. Pieni takaisku. Ei. Ei alusta. Alusta, oh no, oikeesti. Tätä mä tuskin tuun kyllä nyt läpäsemään. Vähän ollaan edetty, mutta nyt ollaan taas pallosaarilla. Katsotaan, mun pitää ehkä nyt vähän niinku speedrunaa tää homma. Joo. Ja mä tulin läpäseen vielä, mitä ihmettä. Mä olin ihan varma, että ei tätä karttaa mä en tuu läpäsemään, mutta tuuri kävi. Nyt lähdetään takaisin Suomeen päin ja mennään pelaamaan tän nimisen tyypin, kun Branu YT:n tekemää uutta karttaa. Ja tää on ilmeisesti Branun vaikein kartta, joten katsotaan, kuin nopeasti tai helposti me läpästään tää kartta. Lähetään tsekkaan. No niin. 29 palikkaa on valikoitunut Branun karttaan ja katsotaan. Okei, heti vähän tota pieni rankaisu tuli sieltä putkilolta, mutta eiköhän me päästä. Joo, noin ja sitten noin ihan tuohon reunaan. Ja se meni pilalle sitten, se meni ihan täysin feiliksi kohta. Ajoitus on kaikki kaikessa. Noin ja sitten pikkupalikat. Onneksi näissä ei ole sitä suklaata, koska se suklaa on ärsyttävää. Ja miksi tossa on suklaata sit kuitenkin, kun just sanoin siitä. Oh-oh. Tässä voi tulla nyt pieni ongelma kyllä meille. Kyllä. Tää vaikuttaa hyvin pahasti ongelmalta. Tää trampoliini ei meinaa hypi hirveästi. Okei, no siitä pääsee kyllä hyppäämällä kuitenkin. On sen verran tehty sitä hyppyvoimaa siihen, mutta silti tää on kyllä vaikea. Nää on niin pienet nää neliöt. Nyt. Okei, tuohon pitää hyppää niin kovaa painaa, että sä osut siihen oikealle kohalle, mutta sit sä et sais mennä yli siitä. Noin. Okei, nyt päästiin. Nyt odotetaan, että laatikko kääntyy yhden kerran ja tiputtiin takaisin alas. Tää on kyllä vaikea kenttä, mutta me tullaan läpäsemään tää. Tää on niinku fakta. Tää on lupaus. Sitra läpäsee tän kartan. A few moments later. No niin, nyt päästiin ekalle. Ja päästiin tähän. Mitä tästä tonne? Oi. Se anto heti. Ei, me tiputtiin alas asti. Voi Branu, minkä kartan oot nyt tehnyt kyllä tällä kertaa. Tää on kyllä vaikea kartta. Tää ei oo mahdoton. Tää on todella super vaikea oikeesti.
tää kartta. Okei, okay, okei, okay, no niin, nyt ollaan taas täällä. Et sä... Mulle tulee joku keuhkoahtauma, kun mä pelaan tätä peliä oikeesti. Nyt. Näytä. Ei näytä panda tollaista juttua meille. No niin, nyt meidän on päästävä. Ja ei. Tiputtaa koko ajan alas, toi on ärsyttävä. Mulla on fiilis, että aika kyllä loppuu kohta kesken. Tähän nyt jäätiin vähän niinku jumiin tähän keskikohdalle. Ei tästä oikein nyt oo tullut kyllä yhtään mitään. Rupee jo sormet menee ihan sekaisin tästä pyörimisestä ympyrää. Tiputaan jo näistä tavallisista palikoista koko ajan. Aika loppui, mutta mä aion läpästä tämän kartan silti. Noni, nyt mä aion näyttää teille. Ei tota pääse. Miksi sä oot Brannu tehnyt tolleen? Vastaa kommentteihin oikeesti. Noni, nyt! Nyt se tapahtu! Okei, nyt älä tipu Sitra. Please, älä tipu. Ja sit mennään. Yes, me päästiin vihdoinkin. Mä en edes tiedä kuinka kauan mulla meni aikaa tohon ihan sikakauan yhteen ärsyttävään kohtaan. Mut hyvä kartta, kiitos tästä. Lätään seuraava. Nyt päästään herkuttelemaan toisella suomalaisella workshop-kentällä. Snipuksi on tehnyt tämän kentän, varmasti monelle teille tuttu. Tämä on tehty Brannulle ja tämän nimi on vaan vaikee. Okei, lähdetään katsomaan, voidaanko me läpäistä tämä kartta. Okei, ei ehkä ihan mitenkään niinku maailman vaikeimman näköinen. Mä oon ehkä jossain livessäkin muuten itse asiassa pelannut teidän kanssa tätä kyseistä karttaa, mutta tää on ärsyttävä. Tää on ärsyttävän näköinen. Tässä pitää ehkä vähän yrittää jotenkin. Mä en oikeastaan tiedä, mikä mun taktiikka on tässä. Okei. Ei ainakaan toi ollut oikea taktiikka. Pitäisikö meidän yrittää niinku vastapäivään ehkä mennä? Jos me mennään niinku... Ei toimi kyllä toi. Meidän on kyllä mentävä näiden propellien suuntaan ja yritettävä pyöriä ja hyöriä joka suuntaan, että päästäis, mutta ei päästy ainakaan vielä. Okei. Ei, mä syöksyin vahingossa. Miksi sä syöksyit? Damn. Mä olin jo niin hyvällä mallilla. Tossa. Nyt saatiin pieni boosti. Älä lennä yli. Miten? Tää alku on kyllä vaikee heti tässä. Katsotaan, jos päästään tästä eteenpäin, niin onko toi loppukin oikeesti niinku... Onko tää yhtä vaikee? Noin. Älä heitä. Noni, okei. Okay. Joo, nyt tästä läpi. Kuutiot. Aika ärsyttävät. Päästiin ainakin siitä ja juoksemalla päästään vielä tostakin läpi ihan helposti. Päästäänkö tää ympäri? Mennään... Tuolla on pieni tällainen porsaan reikä jätetty tavallaan tänne sivuun. Nyt tykit ampuu kyllä joka suuntaan. Ja ei, tiputtiin tosta läpi. Joudutaanko alkuun? Ei, oli sentään checkpointtia. Kuula tuli ja työnsi mut tonne alas. Nyt, okei, nyt ollaan pyörimässä ja kyllä me päästiin tääkin kartta. Alku oli todella vaikea ainakin itselle, mutta loppua kohden helpottu ehkä mun mielestä. Kiitos Nipuksille tästä kartasta, oli todella kiva pelata. Siinä oli 5 tällaista uutta workshop-karttaa ainakin itselle. Käykää ihmeessä kokeilemassa, jos haluatte. Kuvauksesta löytyy koodit näihin kaikkiin. Jos tykkäätte Stumbleguysissa, laittakaa peukku videolle ja tilatkaa kanava. Mun nimi on Sitra ja me nähdään taas seuraavassa videossa. Se on, morjesta!